Sori äskeisestä häiriöstä nyt. Voidaan tehdä, kun tää äsken meni 15 minuutin, niin mä laitoin nyt 60. Ei kun 15 sekkaa, niin mä laitoin nyt 60 sekkaa. No niin. No nyt vedään lämärin molemmat paitsi mä. Joo. Petu! Oi ihan hyvä. Joo. Katsotaan Antun. Eikä tulee nähdä siihen ranneveto. Ihan hyvä. Sitten uudestaan. Joo, Peetu vetää rannevedon. Ihan ok. Vetää. Pate vetää. Ja sit Pate vetää uudestaan. Pam! Niin, meni. NYT.